On myönnettävä, että tämä on hirvittävän vaikea sana. Oh. Tää, siis se on paratriatlon. Paratriatlon. Para, para para Onneksi ja siis, tästä, väärin. Tästä tulee, tästä tulee aina siis silloin, kun nopeasti jo olympialaiset itsessään on vaikea sana. Ja sanoin varmasti äskenkin sen väärin. Minä tiedän, siellä koetaan myötä häpeää jo luupin toisella puolella, mutta vaihtakaa kanavaa. Se on ainoa neuvoni. Mutta puhumattakaan, kun laitetaan tämä par siihen eteen. Miten se nyt sitten oikeaoppisesti lausutaan? Paratriatlon. Paratriathlon, Mutta... ja sitten kun puhutaan olympialaisista, niin se on... Paralympialaiset. Par... Paralympia. Paralympialaiset. Otat sen O sieltä pois jo, just. Paralympialaiset ja paratriatlon. Mä tunnustan myös sen, että mä en tiedä näistä luokista juuri mitään. Mikä on PTS2-luokka? No, PTS tarkoittaa paratriathlon. Siinä se PT-alku. Ja kakkona, että, että se on vähän turheilijat niin kuin vammaisurheilussa että me ollaan samalla viivalla. Ykköset on ne, kenellä on kaikista vaikein vamma ja ne liikkuu pyörätuolilla ja kelausosuus sitten, se juoksuosuus mennään kelata. Ja me ollaan niin kuin ensimmäinen pystyluokka, kenellä on ihan normi, normipyörät ja noin, mutta juosta juostaa jousella. Sitten kolmannen, nelonen on sitten, niillä on lievempi liikuntavamma. Ja vitoset on sitten näkkäreitä eli näkövammaisia. Nä meillä on tämmöinen oma slangi. Kato. Minä tiedän. Ai, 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 mä tykkään näistä teidän omista slangeista nimenomaan ikinä en itse mainitsisi näkkäreiksi Joo. näkövammaisia, mutta ö, oli mukava kuulla se sinun suustasi. Joo, kyllä meillä on näitä, että me ollaan sitä amppareita, eli amputaatio Pui. Amparit ja näkkärit. <coughs> Ja kaikki sulassa sovussa, niin. ja näkkärit. Ja, me heitetään kyllä semmoista tosi härskiä läppää, että ehkä vammattomista tuntuu aina, että millä te uskallatte sanoa. Mutta kyllä mullekin aina kaverit sanoo, että ahaa, ootko herännyt väärällä jalalla lissu tänään. Ja sitten välillä mun yhtäkkiä määrä aamulla silleen, että mä en löydy jalkaani mistään, en ole piilottanut se. On leireillä. Ja, <laughs> mä tykkään ja... niin kauheasti. Mä tykkään tuosta teidän huumorista, mutta kun se, se huumori on teidän oikeutenne. <hä> Joo, mutta siis se kertoo, että kun pystyy heittämään huumoria toiselle, niin. tai, että se on ihan sinut sen kanssa. Mitä tuota Siitä, ihan niin. noin niin suurista? <köh> siis sinun jalkasi välillä piilotetaan leireillä, Joo. ja, ja tuota, pystytkö itse sen sitten jotenkin Ei, sinä ei mitään sellaista etsiä, vaan niin no sieltä sitten lähdetään pomppimaan ja etsimään, missä se on. Että. Asenne on rock. Radio rock.